maalikko nyt on rieskahtee koulun pihalla. Tää vähän muuttunut, on keskellä on tullut tommonen, mikä se nyt voisi olla, chillauspaikka. Ja pian näköinen ja niin päin pois ja sillä lailla. Joo, ei tosiaan paljon on muuttunut. Vieläkin ehkä vähän vankilamainen fiilis, koska täällä on noi aidat, mutta se on sitä varten, että oppilaat ei pääse pois koulualueelta muuta kuin tietyistä paikoista ja se on helpompi valvoa siis oppilaita ja niin päin pois. Yes. Mutta Lastipeikko, Mortal Troll, I think I going to be yet again signing out real soon and so on and so on. Tää on siis tässä paikassa, missä juuri nyt seison, niin näette varmasti itsekin, että täällä on paljon tupakit, natsoja, tumppeja, niin tämä on myös paikka, jossa itse vietin ihan tyhmää, turhaa aikaa pilaten terveyttäni. Mä kadun sitä hetkeä, joka saakelin päivä. Mä aloitin tupakin poltoa joskus aikoja sitten. En siis ole päässyt irti vielä, mutta joka pirun päivä mä sitä mietin, että nyt pitää lopettaa, mutta ei se ole helppoa. Ja suosittelen siis niille nuorille, ketkä tulevat näkemään tän. Et jos olette polttaneet vasta muutaman askin tai yhden röökin, niin älkää jumalauta jatkako sitä. Se vie rahaa, siis mulla menee kuukaudessa 200 euroa tupakkiin, se on vuodessa 2400 euroa. Niin miettikää mitä te teette sillä rahalla oikeesti, te voitte mennä etelään, te voitte ostaa hiton mopon. Siis 2400, se on törkeä summa. Niin älkää pilakko sillä rahalla keuhkojanne. Ja sitten haisette pahalle. Ja niin, semmoista, mutta älkää toistako minun ja muiden pitkäaikaisten tupakoitsijoiden virheitä, vaan yrittäkää päästä irti tupakista ja niin päin pois. Mutta tosiaan mä jätän tällä kertaa rieskahteen kouluun rauhaa ja... No terve, terve. Miten menee? Pääsit. Joo, siinä oli varsin villi tapaus, mutta tosiaan. Jees, mutta mä tuun palaamaan tänne vielä jossain vaiheessa ja niin päin pois. Lastipeikko signing out.